pian sightseeing paatis. Siellä on vähän liivejä, makupusseja ja kaikki. Ja siinä on ilmapatjat ja keulapiikissä on tietenkin ankkuriköysi. Ja tossa on hyvä nukahtaa ja siinä on vessa. Sitten mennään taapäin. Vessaan saa verho eteen tosta noin. Oiskos tää keittiö sitten? Tämmönen. No pöytä, mulla on noin lampujen patterit. Vaihdan joku kerta. Siinä on pöytä, joka taittuu ylös sillä lailla, että se ei haittaa kulkua, mutta nyt se saa olla. Siellä on pistopunkka ja säilytystilaa. Toispuolella pistopunkka ja säilytystilaa. Penkkiallo. Säilytystilaa molemmin puoli. Sitten on tuossa vesi ja muut varastot ja työkaluvarastoa ja toispuolella on vähän samanlainen. Siellä nyt ei paljon mitään, mutta kumisaappaat. Noin.